Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansa pelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla ja pelailla WWE 3 ja toista sen Universe-pelimuotoa. Boom! Se on viikko 6 lähtee käyntiin ja se on viimeinen maanantaina raavi ennen Royal Rumble-tapahtuma, joka siis käydään tämän viikon sunnuntaina. Suosittelen kyllä virittäytymään linjoille, kun kyseinen show podcastaan käyntiin. Ja heti ihan ensiksi mä haluan sanoa sen, että liian paljon kysytään sitä, että mistä mä katon WWE-jaksot. Se kysymys on sinänsä ihan normaali, mutta siihen on vastattu erittäin monta kertaa, joko minun toimesta tai sitten muiden katsojien toimesta sinne kommenttialueelle. Ja siis mä nyt toivon, että mä sanon viimeistä kertaa. Itse lataan jaksoni netistä, Google on siinä hyvä apuna, ja show-nimi, päivämäärä ja vaikka watch free. Niin sillä Googleen niin löytää varsin hyviä. Tosiaan linkki on pistetty sinne kommentteihin kyllä jo pariin otteeseen. Eli kun pikkasen vanhempia videoita selailee ja kommentteja lukee, niin kyllä sieltä löytyy hyvin nopeita. Ja tosiaan Googlea kun käyttää ja hieman mielikuvitusta, niin saa katsoa, kun puolipukeiset miehet öljyttynä painii. Se on se juttu. Kyllä. Mutta niin polkastaan show käyntiin. Boom! Kas näin! Ja kuten tästä ekasta matsista näkee, niin siellä on DLC saapunut, kyllä, eli downloadable content on tullut. Ja me voitaisiin periaatteessa itse käydä kattoon nopeita, mitä sinne on tullut mukana. Meidän Edit Universe, jota on superstarei, ja mä tästä pikaseen koitan kelata. Antonio Cesaro, tervetuloa SmackDowniin. Erittäin. Pikkas oli pettynyt, sen pikkuhousut ei ollut sellaiset, mitä siis siinä itse luodussa. Antonio Cesarossa, niin siinä oli ne oikeat pikkuhousut, mutta tällä ei ollut oikeita pikkuhousuja. Ne on pieniä asioita, nuo pikkuhousut. Tai varsinkin, jos on show funny, niin niihin nimenomaan show funny kiinnittää huomiota. Mutta muuten erittäin hyvännäköinen hahmo. Siitä kiitokset. Toinen kaveri, mikä tuli, mä yritän tässä selata. Siellä tuli, oliko muuten itse asiassa tossa? Kyllä, Brian Pillman, eli Attituderan legendoi. Saapui myös Raw is War. Oli erittäin hyvä. Täytyy sanoa, että siis näihin Attitude-hahmoihin niihin on panostettu erittäin paljon, mutta kyllä myös nämä uudet osa niistä näyttää erittäin hyvältä. Chainsaw Charlie myös saapui, joka tonne Attitude-eralle legendoihin kuuluu. Damien Sandow, tervetuloa myös. Mun täytyy sanoa, että tää oli ihan loistavan näköinen kaveri. Eräs liike, mistä pieni pettymys oli kyllä se ei vetänyt sitä kuperkeikkaa siihen loppuun, mutta on erittäin hyvän näköinen ja tänään nähdään, miten homma toimii. Tuosta pikkasen korttia katsottiin jo ja sieltä tuli myös, tämänkin voisi niin paljon hienommin hoitaa, mutta eli tosiaan Usot, Jay Uso sekä Jimmy Uso, ja nämä myös näytti erittäin hyvältä. Ja nyt kun viime kerralla puhuttiin niistä sisääntuloista, niin ai että näiden sisääntulo oli kyllä se oli nimenomaan se, mikä pitääkin olla. Leila siis, anteeksi. Leila Diivoista saatiin myös mukaan, mikä on ihan tervetullut lisä nykyrosterin diivoihin. Kelihän itse asiassa ei nykyään ole enää. Hän itse irtisanoi tai lopetti hommat. Lähti ilmeisesti muita juttuja tekemään. Ei, Josi Tatsu, tervetuloa. Kyllä ne oli siinä sellaista hahmoa. Voitaisiin pikaisen katsoa tuo meidän hahmo vielä tuosta nopeeta, mikä täällä on kaverilla tilanne. Momentum on aika täysillä. Ja tosiaan yleisö buuaa mulle tosi kovasti, kun tulen. Rankit 10. ja 8. Tää on aika nice. Ja suhteet kuitenkin Alaez, David Otunga, Rivals, Kofi Kingston, näin se menee. Ja tää on tässä statistiikkaa, mitä meillä ei oikein. Mutta tossa näkee me overallu nyt jo 88, mikä on erittäin siisti juttu. Mehän aloitettiin aika noobilla, niin hyvin tää on noussut kyllä. Noussut 90 lähentelee. Mutta joo, siinä on varmasti sen kummemmin. Ei muuta kuin tosiaan matchcardia käydään tätä sitten läpi. Ja korttihan näyttää kutakuinkin siltä, että saadaan heti joukkuematseen käyntiin. Cody Rhodes, Damien Sandow, eli Rhodes Scholars kohtaa Jimmy Uson sekä Jay Uson, eli The Usos! Ja tässä tosiaan niin tää matsi tullaan käymään, tässä määritellään. Ja tosiaan sunnuntaina on Royal Rumble.
niin kuin tuossa mainitsinkin, niin tämä määrätty matsi voittajasta tulee sitten Sin Caran ja Rey Mysterion ykköshaastajat tonne Royal Rumble-tapahtumaan. Näin se vaan menee. Kakkosmatsina on tuo viime viikolla ja pikkasen uhkailtu R-Truth David Otunga välien selvittely, missä tota noin, niin sellaista pientä keljuilua, niin sanotusti sinne sopii. Vähän sellaista... Saa nähdä, meneekö tämä matsi ihan niin kuin pitäisi mennä. Kolmantena matsina kuitenkin tosiaan, kun Royal Rumble on tulossa, niin kuin mä tässä on moneen mainittu, niin pikkasen esimakua siitä, eli diivojen ykköshaastaja käydään läpi yläköyden yli, eli Over the Top Rope Battle Royaleissa, jossa siis Kelly, Eve, Beth Phoenix ja Leila kohtaavat, ja tosta tarkemmin sääntöjä selitään sitten, kun matsi lähtee käyntiin. Nelosmatsina meillä on what? Jinder Mahal, Zack Ryder, yes! Tästä me maksettiin. Kiitos. Tää on epic shit, etten sanois. Ja meidän main eventti sitten. Big Show Ryback, eli meillä on champion versus champion matsi. Mestari vastaan mestari. Ihan mielenkiintoisen oloinen kortti. Tästä voi olla kyllä montaa mieltä. Mutta ei mitään, podcastaan show käyntiin. Katsotaan millainen tota noin, niin ilta tästä kaiken kaikkiaan tulee. Boom! Eli heti saadaan tosiaan nuo DLC-hahmot esittelyyn tässä joukkuematsin voimin, eli Damien Sandow, Cody Rhodes kohtaa Jimmy ja Jay Uson, eli The Usos ja Rhodes Colors. Ne on ne jutut. Ei! Damien Sandow, tuo on kyllä kova jätkä. Pikkasen harmitti, että näillä ei omia sisääntuloja sitten löytynyt, tai näitä yhteissisääntuloja. Ei ne mitään ihmeellistä tee, mutta yritin valita sitten mahdollisimman sellaisen, mikä voisi vähän niin kuin sopia näille. Tää loppu nyt oli vähän mitä oli, mutta jotain muuta näin. Damien Sandow, tosiaan, mä oon erittäin tyytyväinen toista, se näyttää erittäin hyvältä. Tuo oli vähän silleen mitä helvettiä, mutta tota noin, niin kuitenkin. Ja nyt kun noista sisääntuloista tosiaan viimeksi puhuttiin pitkästä sisääntuloista, niin olkaa hyvät! Ja sama heillä oli, että heillä ei sitten ollut niinku esim. Kuuluttajan nimeä ei sitten Usos ei löytynyt, ainakaan mun mielestä, mä koitin pikkasen selata. Ja tuo tosiaan niin, he tullessaan tekevät tollasen traditionaalisen Samoan saariltahan, tai Samoltahan ovat kotoisin Rikishin jälkeläisiä, mikäli nyt oikein muistan. Ja jotain sukua ainakin Rikishille. Ja oliko tuhannes Raavin jakso, niin siellä tosiaan kyseiset kaverit sitten showta vähän piti kehässä ja valot sammui ja sitten tuli valot päälle, niin itse Rikishi oli vielä kehässä, se oli helvetin hieno. Siinä on kyllä loistava hahmo kanssa, täytyy sanoa. Niin heillä on tollanen perinteikäs tanssi tuossa alussa aina ja siitä tosiaan propsit täytyy antaa. Kone hoitaa tämän. Oi, katsotaan mitä tästä tulee, aivopieruja. Ja he myös tosiaan hyvältä näyttävät, täytyy sanoa, että on kyllä polygonit mennyt kohilleen. Sitten muuten siellä kysyttiin, että jos pystyisin jonkun verran selittämään, mitä ero on Raavilla ja SmackDownilla, ja tota noin, niin mä nyt koitan parhaani mukaan sellaisen nopean briefauksen heittää siitä, että mitä käytännössä niillä on eroa. Eli siis molemmathan on WWE:n brändejä, eli WWE on tää emoyhtiö, jossa sitten alun perin Monday Night Raw oli, ja sitten myöhemmin launchattiin myös perjantai-illan SmackDown, kun sieltä lähtee Spinning Back Wheel Trip Kick, mikä en mä tiedä. Perjantaina SmackDown lähtee ja tota noin, niin ne ei sinänsä mitään niinku kilpailevia brändejä ole, koska ne molemmat on kuitenkin WWE:n alaisina ja se, että maanantaina Raw on se pääshow, niin ne mikäli niitä toisiinsa vertaa, niin wow, sieltä lähtee, boom! Toisiinsa vertaa, niin Raavin pituus nytten tuhannen jakson jälkeen on mennyt 3 tuntiin ja käytännössä
WWE-rosteri jakautuu kahteen osaan, SmackDowniin ja Raaviin. Ja Raavin näissä 3 tunnin showssa, niin SmackDownin hahmot myös käy vierailulla. Ja monia SmackDownin välienselvittelyjä tapahtuu myös Raavissa. Ja sit tosiaan, kun SmackDown on vähän niin kuin sellainen pikkuveli niin sanotusti, uudempi show, niin se ehkä on hieman tylsempi. Ja mä en tiedä, Raavin porukkaa ei hirveän useasti siellä käy, kun sit lähdetään lisää. Boom! Eeppisiä highflyereita. Niin siis käytännössä samaa menoa pikkasen eri hahmoilla, mutta Raavi tosiaan kun on se pääshow, niin molempien showten hahmot sitten niin kuin esiintyy suurimmaksi osaksi myös Raavissa. Eli niin en mä tiedä. Silleen sinänsä niillä mitään hirveitä eroja oo. Sitten tosiaan nämä pay-per-viewt, niin niissä sitten käydään molempien showden mestaruuksista sitten matsia. Eli tosiaan omat rosterit ja omat mestaruudet on molemmilla tapahtumilla, mutta sitten aina vierailevat toisessa tapahtumassa. Erittäin vaikeasti selitetty, mutta käytännössä samaa hommaa eri tyypeillä, eri mestaruuksilla. Mutta saman firman alaisia molemmat ovat. Ei, ehkä näin. Sitten matsiin. Siellä tosiaan usokset on lähtenyt erittäin vahvasti. The Usos. Tossakin sanottiin, että mä koitan pikkasen skarpata aina näiden nimien lausunnossa. Ne aina välillä menee vähän suomalaiseen suuhun. Varsinkin kun tällaisella temmolla joutuu puhua ja sieltä lähtee yliheitto komeasti. Kane itse asiassa heitti Cody Rhodesin joku aika sitten tollaisella yliheitolla. Ja Rhodes tuli niskoilleen alas tai olkapää sieltä lähti paskaksi ja oli hetken aika loukkaantuneena. Matsiin kyllä jatkoi vielä. Aika päädää. Se oli erittäin tuskaisen näköisenä siellä omassa vaihossa. Ja sitten kun lähdetään pöydän läpi, usokset tuli ja näyttää, että me tultiin nyt ja me pistetään porukkaa pöydän läpi, koska sitä ei koskaan tällä tapahdu. Se on meidän tyyli. Ja sieltä! Oh, flying crossbody! Pöyjää! Etten sanois. Oi, ja komea! Kerman suplex sieltä lähtee. Sen mä täytyy sanoa, että mä en noista usoksista nyt osaa kyllä sanoa, että kumpi on kumpi. Joten sanotaan vaan, uso se jälleen lähtee jonkunnäköistä joukkuekuviota. Boom! Ja samoin droppia sieltä, erittäin tyylikkä näköinen. Se usoksista täytyy sanoa kyllä, että tosiaan vähän sellainen vanhanmaallinen joukkue. Elikkä, tai se on vähän perinteikäs joukkue, elikkä siellä tosiaan tehdään noita tyylikkäitä joukkueiskuja ja erittäin viihdyttäviä kavereita. Tosiaan SmackDownin rosterissa ovat, mutta täällä tänään maanantaiilla Raavissa meitä viihdyttämässä, kuten myös Cody Rhodes ja Damien Sandow myös ovat. Ja Hurricanrana tyylikkästi lähtee. Oi! Damien Sandow on kuitenkin vielä mukana tässä touhussa, ja nyt heität vielä Usoa sinne omaan kulmaukseen, ja Routsi kehiin, mutta back suplexiin lähtee. Mun pitäisi tässä saada DLC, missä Cody Rhodes saisi sellaiset viikset. Sillä on tällä hetkellä sellaiset siistit viikset, ja siis WWE Universe, se on niin hieno, eli tuo brutaali clothesline sieltä lähtee. Tuo yleisö, niiden chantit, kun ne lähtee, nykyään ne siis huutaa vaan, se niin kuin Twitterissäkin on aika trending worldwide, niin sanotusti. Cody's mustache, eli siis Codyn viikset. Sitä ne huutaa, niin Cody's mustache. Cody's mustache. Sieltä lähtee Uso lukottamaan brutaalin näköistä, jälleen tuomeri kattoo siellä Cody Rhodesin kalleuksia. Oi, mutta Damien Sandow pääsee, kun pääseekin tästä helposti irti. Jopa suoraan uskaltaa sanoa, niin tää Cody Rhodesin ja Damien Sandow joukkue, niin mä uskaltaisin sanoa, että Damien Sandow on siinä itse asiassa niin johtaja. Enempi. Mulla on sellainen kutina vähän, että Cody Rhodes on jäänyt varjoon ja sit lähtee. Oh, flying crossbody ja sinne jää Uso alle. Ja sieltä superkick, oh god, out of nowhere niin sanotusti. Ihan puskista tulee. Ja sit lähtee selätystä hakemaan todennäköisesti graahaa. Mikä on ratkaisu? Cody Rhodes herää, kyllä herää, mutta Damien Sandow on kuitenkin sen verran virkeä vielä. Suurin osa tosta potkuvoimasta tyrehtyi tohon sen partaan, joten todellista osumaa siellä koskaan ei oikein tullut. Se on ihan taktinen etulyöntiasema, tämmönen iso parta. Sitten lähtee Uso sinne kulmaukseen ja saadaan jälleen vaihtoa, millainen joukkuesuunnitelma tässä lähtee. Aika näitä perusliikkeitä. Boom. Yleisö ei näistä nauti. Ja jalka ottaa kiinni. Oh, saman drop. Boom. Se oli kans aika brutaalia. Selätystä samaan. Oh, Damien Sandow paiskaa, mutta oi, herranjestas, tapahtuu niin paljon, että yksi mies ei kaikkea kerkeä selittämään. Siellä Damien Sandow oli askeleen edellä, mutta tärkeintä kuitenkin, että Cody Rhodes oli vielä sellaisessa hapeessa, että pystyi tuosta potkaisemaan irti. Tässä yleisökin näyttää nyt propsinsa tämän matsin suhteen, nousee siellä kaikki seisomaan. Tämä on kyllä erittäin hyvä joukkuematsi tähän mennessä ollut. Sit.
Oh, köysiä kautta, oh, Cody Rhodes, tiukka väistö, tiukka väistö. Ja tästäkö tää nyt homma kääntyy ihan täysin, lähdetään lukkoon hakemaan. Käsi on kyllä brutaalis asennossa ja siellä kyllä päät venyy poikki ja niskat katkee, mutta ei Uso hoitaa kuitenkin. Ja back suplexi, boom! Suoraan niskolleen alas. Nyt pitäisi kyllä Rhodesin päästä vaihtoon, mutta lähteepi selättämään. Näyttäisi hyvin pitkälti siltä. Kyllä, siellä selätys tulee ja joukkueparit, partnerit on kyllä hereillä ja lähtee tarpeen tulee auttamaan. Saadaan Intellectual Savior of the Masses ja Small Package! Ihan puskista. Oi! Ensimmäistä kertaa two count tietokoneen toimesta. Herranjestä, se oli niin lähellä. Ja Small Package roll up, mitä täällä tapahtuu? Joo, ja vaihtuu uudestaan. Joo, ja Damien Sandow tämän pelastaa. Herranjestä, siinä oli kyllä puolilta toiselle. Usot haluaa tehdä ison sisääntulon, ison vaikutuksen. Joo, ja sieltä brutaali, brutaali DDT. Ja selätystä todennäköisesti lähtee. Ei lähdetä yläköydelle. Ja sieltä tulee boom, ja se on siinä. Yksi, kaksi, goal, kyllä. Damien Sandow ei tähän tilanteeseen ennättänyt. Ja erittäin vahva debyytti näin meidän lähetyksissä. Ainakin virallisilla DLC-usoksilla. Ja he tosiaan matkaavat Royal Rumbleen ykköshaastajana joukkueen mestaruudessa. Eli Royal Rumbles tullaan näkemään Rey Mysterio Sin Cara vastaan The Usossa. Ja tässä oli tosiaan näitä pinnejä, selätyksiä. Se oli erittäin lähellä, se oli erittäin lähellä. Boom! Ja superkikki molemmilta tulee. Erittäin viihdyttävä joukkueen matsi. Pikkasen aina jännittää nämä joukkueen matsit, mutta tota noin, niin... Hyvä, että näin tässä kävi. Kyllä. He siis matkaavat Royal Rumbleen mestaruusmatsiin. Eli saadaan tällainen mielenkiintoinen hyvikset vastaan hyvikset tilanne. Yeah. Kyllä, ja ei muuta kuin seuraavaan matsiin. Ja se tosiaan R-Truth vastaan David Otunga. Toinen osa tästä eeppisestä välien selvittelystä, eli siis Ryan Carr, David Otunga ja vastaan R-Truth, Kofi Kingston, ja siellä tosiaan pientä sellaista sopimushommaa. Mä en tiedä, miksi mä nyt saa sellaista oikeaa sanaa tähän niin kuin tuu suuhun ollenkaan, että miten niin kuin homma menee. Ja haitalla lähtee homma käyntiin saman tien. Oi, ja tuomari kenttään, herranjestas. Ja aivan kuten äijät sopikin, niin sieltä tulee Ryan Carter. Oh shit, tää tietää erittäin huonoa R-Truthille. Erittäin huonoa. Ja sieltä lähtee saman tien. Saman tien. Boom, ja homma on paketissa, herranjestas. Älä nyt vielä sitä selätä, älä vielä selätä. Pidetään hauskaa vähän, kato, pidetään vähän hauskaa. Mitä tapahtuu? Oh my god! Boom! Molemmat lähtee! Mitä Ryan Carter tekee? Kääntää nyt takkinsa toistamiseen. Tuomari pakko keskeyttää homma. Tässä matsissa ei voittaja ilmeisesti ollut. Ryan Carter tulee ja pistää kaikki kehään. Herranjestas. Ilmeisesti näyttää Otungallekin, että fuck you. Mä olen parempi kuin sinä. Mä lähden omia teitä. Herranjestas. Amazing. Ei muuta kuin seuraavaan matsiin. Tämähän lähtee oikein villisti käyntiin tää homma. Vieläkin vähän häkeltynyt tuosta äskeistä. Mutta seuraava kuitenkin on 4 4-man Battle Royale tai 4-diva Battle Royale. Over the top rope. Missä siis käydään, tai selvitetään, kenestä tulee diivan mestaruuden ykköshaastaja. Tämän sunnuntain Royal Rumble. Sitä ensimmäisenä tulee Kelly. Ei. Täytyy sanoa, että mä en ikinä ole Kellystä oikein tykännyt. Se on aika persoonaton diiva, niin se on. Se vaan aina käveli, sillä oli käsi pystyssä. Ei oikein muu. Mun täytyy muutenkin sanoa, että diivat nykypäivänä, niin ei ole sitä luokkaa, mitä silloin Back in the Days. Tai nyt hirveän Back in the Days, mutta silloin tosiaan kuin Trish Stratus ja Tori Wilson, Sable ja
ketä kaikkea näitä oli, liittaa sun muuta. Ne, se oli niinku kunnon diivat, täytyy sanoa. Nykyään on vähän tällaisia, en mä oikein näistä diggaa. Ja Kelihan tosiaan ei nykyään enää WWE:ssä ole, sillä hän irtisanoi itsensä, lopetti hommat. Ja mä en tiedä, olettaisin, että varmaan jotain mallintöitä. Eikä nyt olla kropalla varmasti. Tai jos mulla olisi tollanen kroppa, niin todennäköisesti mallintöitä tekisi. Beth Phoenix on toinen. Tämä on kyllä nähty niin monesti. Beth Phoenixkään nykyään ei ole. Tarina mukaan hän sai potkut, mutta ilmeisesti itse myös halusi jotain muuta tehdä. En tiedä, tekeekö comebackia jossain vaiheessa, mutta tosiaan niin WWE-rosterissa ei enää löydy. Olisiko ollut ehkä kuukausi takaperi jotain, niin. Ja Eve Torres, kyllä. Amazing. Everything I want, everything I need. Indeed. Riimas pelottaa hyvin. Tääkin me ollaan kyllä nähty, vaikka tätä todellakin mielellään kattelis useammankin tunnin tai sen semmoista. Mutta skipataan sekin ja sitten tosiaan DLC-diiva. Tällä hetkellä ehkä voisi sanoa sellainen yksi parhaimpia diivoja mun mielestä. Leila. Ei. Ihan ok näköinen. Kohtalaisen itse. Tukka on vähän sen läppänä. Sillä ei, sillä on huomattavasti ilmavammat hiukset kuin oikeesti, mutta muuten ihan tota noin, niin itsensä näköinen täytyy sanoa. Jei! Ja hän tosiaan vähän sellainen ykkösdiiva niin sanotusti on näissä viime aikoina. Nyt on Caitlyn noussut kyllä vähän niin kuin ykkösdiivan asemaan. Eve Torreshan on mestari tuolla television puolella ja Caitlyn on niin kuin ykköshaastajana, mutta Leila aika sellainen, ehkä sellainen isoin nimi noista. Tai no Eve Torres nyt on mun mielestä kyllä se ykkönen aina. In my heart. Ja tota no, niin Conor ratkoo tämän ja siis Over the Top Rope on Battle Royale, siis on matsin idea. Eli tarkoitus on saada vastustaja yläköyden yli niin, että molemmat jalat osuu lattiaan. Niin silloin eliminoidaan vastustaja. Se, kuka on viimeisenä kehässä, niin hänestä sitten voittaja tulee ja täten pääsee sitten diivojen mestaruudesta painimaan tuolla Royal Rumplessa. Ja täsin määrin Rumpleen hieman esimakua, sillä siellähän tosiaan on tuo 30 miehen Battle Royale niin sanotusti, eli siellä 30 jätkää kehässä. Ja sitä tullaan lisää tota noin, niin sitten sunnuntaina käymään läpi. Ei samaan aikaan siellä kehässä ole, mutta tota noin. Niin. Me pistetään siitä lisää sitten sunnuntaina, kun sen aika on. Ja nyt keskitytään tähän ja katsotaan, kenestä siellä mestari tulee. Se lähtee Eve hakemaan ensimmäistä pudotusta. Kelly on pienessä pinteessä siellä rintoja puristelee aika brutaaliin tahtiin, mutta siellä kuitenkin. Stop touching my boobs, goddammit, ja vetäsee litsarilla naamaan. Ja jälleen siellä naruihin. Ja nyt edelleen Eve kyllä koittaa, ja nyt jo toista kertaa ollaan, niin on Kelly uskoisin, aika tukalassa tilanteessa. Samaan aikaan Beth Phoenix Leila yrittää toisella puolella. Nyt pääs Eve jo vähän pidemmälle tässä hommassa, ja sieltä kyllä ei vielä lähtenyt. Kelly pelastui, ja Leila putoo. Beth Phoenix eliminoi. Ensimmäinen eliminointi tässä matsissa. Ja sieltä lähtee Kelly samaan aikaan, ja nyt tähän päättyi nopeeta. Siellä on Beth Phoenix ja Eve Torres siis kamppailemassa ykköshaastajan paikasta, ja samaan aikaan naruihin mentiin, tai köysiin, ja siellä lähtee voimakone työntämään. Come on, Eve, mä luotan suhun. Come on, you can do it. Ei, nyt näyttää pahalta, nyt näyttää erittäin pahalta. Come on! Eve, go, ei, vielä pelastuu toistaiseksi, katsotaan, käy kyllä kimppunut, ei kyllä nyt näyttää erittäin huonolta, ja sinne se putoaa, herranjestas, Beth Phoenix tuli ja dominoi, tää oli erittäin nopeeta ohi tämä matsi. Vähän niinku turhankin nopeeta ehkä, mutta otanaan, niin kerrankin näin päin. Beth Phoenix tosiaan kruunattiin tässä voittajaksi ja siis hänestä ykköshaastaja tuli Diivan mestaruudelle ja pääsee siis sunnuntaina karmaa vastaan Diivojen mestaruudesta ottelemaan. Ja mä en tiedä, onko se nyt itse asiassa hirveän mukava homma. Mä en välttämättä karmaa vastaan haluaisi lähteä, jos mä olisin nainen. En mä kyllä miehenäkään. Lempo vie Eve. Mä niin luotin suhun, mulla oli kaikki rahat sussa, mutta ei. Näin se menee aina. Vedonlyönti ei aina kannata. Jäikö siinä sen kummempaa sitten, kun kohti seuraava matsia. Ei. Ja kuva ilmeisesti backstageilta. Ryan Carter, Eve Torres. Hey Eve. Did you see what just happened?
No, why? I just beat both Coffee and Otunga. God damn! Se on hirveä kriminaali tää Ryan Carter. Wow, that's pretty impressive. Niin, mäkin ajattelisin. Hyvä Eve. Otunga's face was priceless when I slammed him. Boom! Siihen kyllä pärähti. Sillä ei ole mitään hajua, että näin tulee käymään. Now I'm on my own and no one can stop me. I'm the brightest star. The brightest superstar in Raw. I'm the next boss. What? Okay. I was going to say WWE champion, but you're right. I'm the boss. Ryan Carter the boss. I like it. Se kyllä kuulostaa hyvältä, täytyy sanoa. No, I really mean boss. Oh shit, Mr. McMahon. You're not the boss. I am. God damn it. One of the SmackDown superstars said to me that he wants a match against you. That match is up next. Oh shit. But I'm not prepared to compete tonight. Aivan, sano sille saatana. Or you will compete or I'll say those two legendary words. You're fired. Okay. Who's my opponent? Go find out. Okay. God damn it, McMahon. Sä yrität noita sun kepulijuttuja. Pirulauta. Siis perhana vietä. Mä en ollut niinku yhtään valmis, että ne on tänään niinku painia vielä. Mä niinku ajattelin, että mulla on vaan tuo great plan, että mä vedän niinku David Otungan kenttää ja todistan kaikille, että I'm the next big thing ja jätän kaikki taakseni ja ownaan yksin. Mut ei. Mr. McMahon oli eri mieltä. Meillä nyt on ilmeisesti... Eli siis joku SmackDownista on ilmeisesti menettänyt närhinsä meihin meidän toimintaan ja haluaa ilmeisesti vetää meitä lättyyn. Saa tulla koittamaan. Tällä hetkellä kuitenkin WWE:n yksi kovimpia tyyppejä. Carter, YouTube hates you. God damn it. Brutaaleja kylttejä. Kuka siellä tulee? Just bring it. Mä olen valmiina. Ah, shit. Jep. Näin siellä sit. Ortonil ilmeisesti ei hirveän arvosta meidän toimia. Legend Killer. Viper. RKO. Randy Orton. Ja täytyy sanoa, että näyttää helvetin hyvältä. Mä näen sen nyt ekaa kertaa tässä niin kuin pelikuvassa. Ja se on ihan helvetin hyvä näköinen hahmo. Tarkkaa työtä. Kas siellä Ryan Carter ei peräiltynyt senttiäkään. Pirulauta, tästä tulee kyllä tiukka matse. Huhhuh. Ja Randy Orton on sellainen hahmo, kestä mä tykkään. Se ei ole sinänsä mun suosikkei, mutta se sen tyyli. Se ei hirveän paljon mikrofonin varressa oo. Se ei hauskuta porukkaa. Se voisi olla face tai heel, sillä ei mitään väliä. Koska se idea on, että se tulee kehään, se tekee työnsä, lähtee pois. Se on helvetin hyvä viihdyttäjä, teknisesti taitava painija. Sillä on monipuolisia matseja, yllättäviä matseja. Ja niin kun, ei mitään valittamista. Siinä määrin kyllä erittäin hyvä tyyppi. Sit lähtee. Saatana vietä. Päästään niinku ensimmäiseen niin sanottu kunnon matsiin, etten sanois. Ja kyllä, scoopslammia tulee. Herranjestas. Come on. Kyllä me viedään tää. Ja siitä. Pirulauta, Orton. Sä niinku tuut tänne ja luulet, ja snaggeri heijarikin kolahtaa. Tää nyt menee ihan niin kuin käsikirjoituksissa on sovittukin. Come on. Haha, mitä siihen sanot? Ja sieltä lähtee clothesline ja piru vie. God damn it. Mä nyt rupee egoilemaan liikaa. Se on kuitenkin Ortoni.
ja sit... Täällä on mukavalla, täällä on oikein mukavalla. Come on, come on, et se nyt rupee mulle mitään. Backs, super back suplex, ja tuo kyllä kolahti selkään, tuo kyllä kolahti selkään, täytyy sanoa. Ja se on Ludes Press, ja sit tulee nyrkkiin naamaan. Come on. Carter, se pystytään. Ja uudestaan, god damn it. Kuvittelet, että se on vaan David Otunga vedestä lättyyn, se on se juttu. Ja... Ahaa, mukana ollaan, ei mitään hätää. Pirun vie. Ei tässä kato mitään hätää ollenkaan. Sitten vaihdetaan vähän otetta, ei näköjään vaihetakaan. Ikä on, et sä nyt voi tehdä pirun. Tässä nyt saa kyllä Carter tosissaan turpiinsa. No. Jaa, power slam. Pirun vie. Ja drop, ei, herranjestas, tuo nyt on askeleen edellä kyllä, joka tilanteessa. Ja älä mitään sleeper holdia mulle, come on! Mitäs siihen sanot? Pirulauta ja, et sä, come on, et oo tosissas, sä teet tää samaa koko ajan. Vintage Randy Orton, niin kuin Michael Cole sanoi. Ja sitten kun lähtee, no niin. Oi, ja polvee tulee ikävästi tuohon rintakurkun alueelle. Come on, Carter, nyt. Kyllä. Ja snap suplex, boom. Nytkö tässä kääntyy, homma ihan täysin, no ei tietenkään sitten, ei tietenkään. Orton on vielä mukana. Ja back suplexi, ei, se oli kyllä pahan näköinen slämmi. Ja sit lähtee jalkoihin. Come on, pääsee. Ryömi sinne naruihin. Köysiin. Pirulauta. Oi miau. Miten nimikko meni ohi tuo? Herranjestas. Tätä tästä tosissaan pataa. Orton, come on. I'm sorry. Haha. Siitä. Ja sit lähtee. Hirveä drive päälle. Ei mitään muuta. Sä oot kusessa. Kyllä. DDT. Boom. Reverse DDT. Want some. Come on, get some. Snäkäri heijari. Nyt pitäisi saada kyllä aikaiseksi, mutta ei jostain syystä tullut. Mä oon vielä mukana. Ja uutta DDTtä. Boom. Tärähtää mattoon. Ei pirulauta, mä ajattelin, että se ei nyt lähtisi meikäläisen. Drive. Mut ei suinkaan, mutta ehkä tästä uutta putkea vaan ja... Mitä helvettiä, et sä voi noin tehdä. Se oli mun liike. Oo, mikä reverse, kyllä. Ja dropkick, ohi, et sä voi heittää ohi dropkick. Oi perkele vielä. Oi voi. Ja sit lähtee. Boom! Brutaali back suplexi. Ja mukaan vielä hengissä. Minä en usko tollaseen. Ja sieltä tulee ikävästi kiveksille. Oh shit, nyt näytti kyllä pahalta. Come on. Ja snaggeri heijari out of nowhere ja kyynärpäätä. Pirulauta. Mukana ollaan tässä touhussa. Ei mitään hätää. Oh! Ja, oh, spear, god damn it. Sit lähetään yläköydelle. Get up, you motherfucker. Yeah, power slam, oh herrajestas. Oh my god, nyt on molemmilla finisherit, tää on... Tässä voi käydä mitä tahansa. Come on, Carter, sä pystyt siihen. Kaikki luottaa suhun, kansa luottaa suhun. Vielä ollaan mukana. Ei, mä kyllä, raavista naamaa, raavin naamaa. Joo! Ei onnistunut RKO! Piru vie! Nyt Orto. Mulla on kaksi finisheriä. Sieltä lähtee ensimmäinen, kyllä! Boom! Homma on pakko olla paketissa! Siihen tärähtää! Oi, sillä lailla! Ei perkele, mun piti... On se! Jaa, come on, et sen voi noin nopea nousta! Neckbreakeri! Huhhuh. Ja sieltä DDT. Nyt on ote. Nyt on ote. Ah, comeback. Nyt. Siinä. Ei saatana. Sit. Ei onnistu.
Oh shit, yes, here we go, here we go. Ja selätystä. Oh, potkaisee irti. Ei mitään hätää. Ortonin sattuu, mutta se haluaa lisää. Se menee ilmeisesti pöydän kimppuun. Se sopii mulle. Se todellakin sopii mulle. Tarvitsä apua sen kanssa. Mene saatana sinne pöydälle. Itse halusit tätä. Come on, pistä pöydälle. Sinne niin, ei sinne. Bulldogki tulee. Mitä tapahtuu? Käydään kehässä. Tullaan takaisin. Jaa, sit... Kyllä meikäläinen hoitaa tämän. Isompi oli hauis. Ja sit mennään. Miksei se mukaan... Mitä sä... Blää. Mene sinne nyt. Mikä tuo... God damn it. Tuomarin viitosessa Orttunen tulee kiire, sen tietää aina, tietokone tulee aina kiire. Come on, hyvä, tuu mukaan vielä. Haha, mä oon täällä. Oh, sieltä lähti, diving clothesline. Piru vietä. Ja snaggeri heijari. Käydään taas nollaamassa kuin luvulasku, koska kyllä me täällä viihytään. Sä ite halusit tätä. Niin sä tuut saamaan sitä kyllä. Come on, en siihen pöydälle perkele. Sitten. You want some? Come on, get some! Ja sieltä lähtee Judgment Slam! Boom! Through the table! Oh god! Boom! Sillä lailla. Onnestikko tulee? Kerta vielä hidastuksen, ei suinkaan. Ja pikkasen taunttaillaan, missä se tuomari menee. Seiskassa, ei hätää, me otetaan kyllä homma. Tehdään niinku tää kuuluukin tehdä ja sit lähet kehään. Herranjumala. Pääsinkö mä niinku... niinku puskin sut kumo. Come on. Et se voi olla noin virkeänä tässä vaiheessa enää. Come on. Ja sikkö lähtee. Ah. 10 punches, 10. Ei onnistunut kymppiä asti, fuck you. Haha. Dropkicki tulee. Kyllä meikäläinen hoitaa. Lentävä sankari. Ja sieltä tulee. Boom, kyllä. Ja sitten. Boom, se on siinä. On ihan... mitä jakoa sulla mua vastaan? En mä kyllä täältä asti sinne yllä lentämään. Se on sanomattakin selvä. Come on. Ehkä mun olis... Ei hattaa, mä oon vielä mukana. Täysin mukana. Oi! Siitä sulla. Sit. Köysiin. Oi, tiukka väistö. Ja Spinebuster! Brutaalisti tärähtää. Tuon täytyy sattua kyllä, ei muuta. Ja sieltä tulee... Boom! Judgment Slam hieman isommassa kulmassa niin sanotusti. Ja wake up tauntia. Se on se juttu. Ja sit... Mitä ei helvetti, pääsee irti vielä! DDT:tä lähtee! Törkeä vastaisku! Ja selätystä vailla... Oh, potkaisee kyllä helposti vielä, ei mitään hätää. Oh, RKO! Oh god! RKO, ihan puskista. Herranjestas, nyt on tiukka paikka. Meillä on tuo Resilience-juttu vielä käytössä. Oi, pirulauta, ei noustu enää. God damn it! Mä olin ihan varma, että se kyllä mä päästin se oikeas hetkellä, mutta ei helvetti soikoon. Ortoni tuli kyllä ja niinku... Pikkasen kyllä syljettää, täytyy sanoa. Tuo oli kuitenkin meikäläisen matsi hyvin pitkälti ja sit tollanen... Boom! Siitä lähti kyllä RKO.
olisi vaan pitänyt jumalauta ottaa se selätys siitä heti, kun oli mahdollista, mutta... Oi, estas vielä. Randy Orton. Kato! Mitä helvettiä? Carter antaa krediitit. Näin se tehdään. Aika puskista. Aluksi uhotaan kovaa ja sit tullaan antaa meille turpiin ja sit ollaan kavereita. En tiedä mitä täällä tapahtuu. Huhhuh. Se oli meikäläisen ensimmäinen tappio. Mut ei kuten sulla aikana uhkaa, että jos tappio tulee, niin se otetaan niinku mies ja lähdetään seuraaviin koitoksiin. Se on meidän main eventti seuraavana vuorossa. Ja kyseessä on siis Big Show vastaan Ryback ja tämähän on Champion versus Champion matsi. Eli mestari vastaan mestari. Näitä silloin tällä löytyy. Näissä ei tosiaan mestaruuksia vaihella, mutta niin. Silloin tällainen tulee näitä, missä molempien brändien SmackDown sekä Raavin mestarit sitten kohtaavat toisensa. Big Show. Tää on kyllä nähty niin monesti. Ja vaan kävelet sieltä. Ja se kyllä sanoi justiin tossa. Olisi voinut antaa periaatteessa olla. Kyllä, mutta se nyt meni jo. Se sanoi. Ja sieltä tulee Ryback. I'm hungry. Big Show karvanen rinta. That's the shit. Toikella nähty kyllä. Herranjesta, se oli liika iso mies tohon kuvakkuun. Ah, CM Punk! Joka on kuitenkin Raipakin ykkösaastaja. Tai häneltä, siis teknisesti hän on kyllä ykkösaastaja. Tai hänellä on se revanssimahdollisuus, koska aikaisempi mestari hän siis oli. Tuli katsomaan millainen matsi tästä oikein tulee. Kone ratkoo tämän homman. Ja viime viikollahan tosiaan Sheamus ja Ryback lyöttäytyi yhteen ja kohta sitten CM Punk ja Big Show. Ja siellä tosiaan CM Punk silloin selkänsä käänsi Big Showlle. Jätti yksin siihen otteluun ja nyt kehtas vielä tulla näyttää naamaansa tässä matsissa. Saa nähdä miten meinaako vaikuttaa jotenkin tähän otteluun. Voi sieltä tuli STOta. Meinaako vaikuttaa jotenkin tähän otteluun vai ottaako vaan rennosti ja katselee ja nautiskelee? Ja sieltä lähtee jalan kuritusta, mikä on jo monesti todettu ihan hyväksi teoriaksi. Ja törkeä Big Boot. Jos niin kuin Big Show saadaan Big Bootilla nurin, niin se on kyllä iso jalka siinä vaiheessa. Ja pelit ja peliin perään. Ja sieltä tulee korkean eirin saattelemana lähtee. Ja Ryback'illa tosiaan ensimmäinen mestaruus, puolustus, eli title defense matsi tosiaan Royal Rumblessa. Ja pikkasen sieltä ollaan huhuiltu, että kuka tuo... Ooo! Törkeä clothesline. Pikkasen ollaan huhuiltu, huhuja liikkunut siitä, kuka tuo ykkösaastaja on. On! Teknisestihän siis... Oh god! Siinä kyllä näytti todelliset voimansa. Teknisesti siis olisi CM Punk, mutta vielä ei mitään varmuutta ole lyöty, onko se CM Punk, joka kohtaa siis Rybackin Rumblessa vai... Kaiken näköisiä huhuja liikkuu. Ehkä me saadaan jotain osviittaa tässä lähiaikoina, että mitä tulee tapahtumaan ja Spinebusteri pöräyttää. Ja sit lähdetään kulmaan Big Shown toimesta ja kyllä siinä nyt kuoli puolet aivosoluista tollasessa töötissä, mutta Ryback on kuitenkin vielä mukana tässä hommassa. Pientä mietiskelyä ja sit lähdetään tosiaan taas toisten teknistä osaamista hieman mittaamaan ja tämän erän ainakin Big Show vei. Oi ja kyllä jälleen komea ilmalento. Ja sit kulmaukseen ja mitä tapahtuu. Siellä yläköyden lähtee. Oo, Ryback on kuitenkin vielä. Meinaako? Kyllä! Boom! Double axe handle lähtee sieltä yläköydeltä Rybackin toimesta. Ja sit lähdetään jalkaa kurittamaan lisää. Tässä yritetään ihan selvästi eliminoida tuo Big Shown liikkumiskyky. Mihin siis jalkoja tarvitaan. Tää riippuu vähän miten liikkuu. Jep, jep. Sellaista. Kulmaukseen mennään ja oi, siellä kuoli toinen puolisko niistä aivosoluista ja siellä vielä bulldogki perään teurastaa ne lopukkin aivosolun jämät, mitä siellä löytyy. Oi, snaggeri heijari yritti, mutta eihän se mihinkään. Ai herra jestä, mitä voimanäyttöjä, mutta sieltä kyllä Big Show pistää vastaan ja näyttää myös omat voimansa.
taas tosiaan tuo Rybackin snaggeri heijari, niin siinä ei ollut sitä samanlaista tatsia, mitä muuan Ryan Carterin löytyy. Big Show lähtee ulos kehästä. Ryback tulee perässä. Mikä tämä idea tässä nyt on? Se oli jonkunnäköinen huijaus, mutta se ei ihan nappiin mennyt. Ja sieltä backbreakeria. CM Punk tosiaan vielä siellä selostajapöydän lähettyvillä. Seuraa tilannetta, katsotaan miten meinaako puuttuu jossain vaiheessa home peliin. Tuomari vitosessa nyt jo siellä portaisiin päin pamautellaan. Ja kiireen vilkkaa Big Show takas kehään. Ja Ryback ennättää myös, luojan kiitos. Olisi se nyt main event, jossa menee ring out countilla, niin eihän se nyt hirveän siistiä olla. Jälleen ulos kehästä. Tässä nyt on Big Showlle jonkunnäköinen master plan, ja mitä? Shellshockia lähtee. Boom! Sinne pomahtaa betonilattialle Shellshock. Mitkä voimannäytteet Rybackilta nousi kuin perhonen tuonne harteille. Ja miten homma tästä eteenpäin? Nyrkeillä hirveätä lyöntin vaihtoi. Ja Ryback hakee ja jalakoihin jälleen. Settle it in the ring. Aivan, eli pysytään tosiaan sieltä kehän ulkopuolelta pois ja ratkaistaan homma kehässä. Ja Big Show meni närvit tässä vaiheessa. Yleisökin syttyy ja sieltä... Jalkaan täytyy jo ruveta sattuun, kyllä sen verran paljon tullut. Isku, ai, sieltä tulee sitten sormeen silmään. Erittäin likainen temppu Big Showlta, mutta näitä on tunnettu. Pahiksilla on ne omat kikkansa ja come on! Ja selätystä. Yksi. Big Show potkaisee irti. Ois se ollut jos jonkun tuollaisen jalanrikkojen jälkeen, jos voitto tullut. Ja sieltä puskua kulmaukseen ja erittäin rajun näköinen clothesline ja yleisö on ihan liekeissä. Ja Camel Clutchiin lähdetään jälleen hakemaan. Big Show on, sai mun mielestä kyllä jo köysistä kiinni ja tuomarikin tuli sinne pikkasen eteen, että älä nyt saatana mene sinne köysiin. Siihen Punk taustalla vielä katselee. Ja brutaali potku. Ja nyt näkee kyllä tosiaan ton vahingon, mitä Ryback on saanut aikaiseksi. Joi! Ja nyt sillä puhkee toinenkin silmä. Nyt ei kyllä Ryback enää näe mitään tästä matsista eteenpäin. Ooo, törkee! Tuon kyllä joutuu sanoa jo snaggeri heijariksi. Siellä niinku äijä lentää ulos kehästä, kun tulee sellaista heijaria. Toi on kun pisteen saamu 4 aikaa. Nakkijonossa. Pirulauta. Keräis kyllä kunnia. Mainittaa kunnia. Herranjestas. Jälleen siellä vähän teknistä taidon näytettä, puolia toisia bodyblowta tulee. Ja sinne pämähtää tuoli paskaksi, sen verran voimalla lentää. Come on Big Show, sä pääsit sinne kehään, ei mitään hätää. Seiskassa Big Show on kehässä. Big Show on pois kehästä. Jauho herranjestas, sillä Bossman Slammiin lähtee vastapalloon ja ilmiömäinen voimannäyttö. Oi, DDT! Vasta iskuu Big Showlta, mukana ollaan vielä vaikka jalkaan sattuu. Ja Big Show lähtee jälleen, come on! Mitä se nyt mä en tiedä yhtään mitä se nyt pyrit täällä sun. Se haluu paeta tilanteesta. Toista sattuu kylkeen ja toista jalkaan. Ja Weapon of Mass Destruction! Boom! KO Punch! Herranjesta, sit vaan kehää ja selätystä, niin homma on siinä. Kyllä! Weapon of Mass Destruction! KO Punch kehässä! Tosta ei kyllä nousta enää. Selätystä! 1, 2, 3! Big Show tän vie! Mestaruus vastaa, tai mestari vastaa mestari matsin. Ja en tiedä kyllä miten oikeesti kävis. Kyllä mä ehkä Big Showlle myös löysin rahat oikeesti myös, jos näin televisiossa kävisin. Mene ja tiedä. Hyvät hetket oli kyllä tässä, mutta sitten tuli taas noita aivopieruja tähän main eventtiin ja... Boom! Siinä oli ratkaiseva isku niin sanotusti. Ja näin. Homma pakettiin. Voittajan on helppo hymyillä. Ja CM Punk! Teräsputken kanssa hyökkää takapäin.
Herran jestas, mikä ihminen. Noin tekee ainoastaan todelliset pahikset. Pirulauta. Ja matsin jälkeen Raipakilla vielä ilmeisesti sanottavana, sanansa sanottavana. Royal Rumble is going to hell this Sunday. And I heard who's my opponent is. Okei. Okay. Eli siitä on huhuja ollut ja Raipak tietää kuka se on. Well, I'm ready. I'm hungry. In your words, just bring it. Feed me more. Feed me more. Oh my god, The Rock! The Rock is here! The Rock is in the house! Raipakin Royal Rumble -mestaruusmatsin vastustaja siis on kukapa muukaan kuin The Rock! In Royal Rumble, you go one on one with the Great One! The Rock will bring it, but don't take more than you can eat! The People's Champ will definitely bring it with the millions and millions. The Rock said millions and millions of Rock fans, and you better be hungry. Oh shit, brutali meno. May the best man win. Feed me more. Feed me more. The Rock Bottom, vetääkö? Kyllä vetää. The Rock Bottom, god damn it. Herranjestas, se olihan tapahtumia tällä viikolla. Ja katsotaan vielä pikaseen mitä kaikkea, miten matsit päättyi. Eli ensimmäisenä tosiaan oli joukkuematsi Cody Rhodes, Damien Sandow vastaan Jimmy ja Jay Uso. Ja kyse siis oli joukkuemestaruuden ykköshaastaja matsi. Ja sen tosiaan Usot vei, eli Royal Rumblessa tullaan näkemään Rey Mysteriosin Kara vastaan Uson veljekset. Ja kyseessä siis on mestaruusmatsi. Toinen ottelu oli tää Arthur David Otunga, joka tasapeliin päättyi, koska Ryan Carter sovittuun tyyliin tuli ilmestyi, mutta yllätyksekseen veti kaikkia lättyyn. Herra jestas, David Otunga, Ryan Carter eivät siis nähtävästi enää mitään kavereita ole, vaan Carter lähti omia teitään. Ei tarvitse kenenkään apua. Who's the next big thing, goddammit? Diivojen Battle Royale Over the Top Rope, missä saatiin pikkasen makua tulevasta Royal Rumble-matsista, niin siinä on tosiaan Kelly, Beth Phoenix, Eve sekä Leila kohtasivat toisensa. Se oli yllättävän nopea matsi, jonka tosiaan Beth Phoenix sitten vei. Eve ja Beth Phoenix oli sitten kaksi viimeistä, ja jonka sitten Eve sieltä, ikävä kyllä, heitettiin yläköyden yli. Ja Beth Phoenix siirtyy siis mestaruusmatsiin Karmaa vastaan. En tiedä. Onnea tai otan osaa, kummin päin haluaa. Ja sit tosiaan nelosmatsi, joka vaihtui Mr. McMahonin toimesta. Siitä tuli Ryan Carter, Randy Orton. Orton ilmeisesti ei hirveän ole tykästynyt siihen, mitä Carter on täällä tehnyt näitä backstappaamista sun muuta. Ja tuli pikkasen opettamaan pojalle käytöstapoja. Ja en tiedä mitä lopussa tapahtui, mutta pienet krediitit siinä kyllä Ortonille antoi sitten Ryan Carter, tuo meidän antisankari niin sanotusti. Ensimmäinen tappio tosiaan tuli, Orton tämän vei, tiukka matsi se oli. Pikkasen harmittaa omaa tyhmyyttään se häviö tuli oikeastaan. Mä olisin kyllä saanut se hoidettua vielä tuossa lopussa, mutta kun ei pirulauta, mä unohin ton ominaisuuteni käyttää. Turha se on selitellä. Leuka pystyy ja kohta seuraavaa matsia. Sekä sitten main eventtinä oli tuo Big Show Ryback, jonka Big Show tosiaan vei, mutta sen jälkeen CM Punk kävi vähän teräsputkeja tarjoamassa Shawn selkään. Ja tämän jälkeen Ryback vielä nousi kuitenkin kehään ja paljasti tuon Royal Rumblen mestaruusmatsi vastustajansa, joka ei siis CM Punk ollut, vaan se oli kukapa muukaan kuin People's Champion The Rock, joka sitten vielä tuttuun tyyliin latasi Rock Bottomit tiskiin siihen loppuun ja huhhuh. Saa nähdä, mielenkiintoinen rumple meillä on tulossa. Ja se tosiaan kun kartalle mennään, niin se on siis tämän viikon sunnuntaina. Siellä paljon tapahtuu, mestaruuksia vaihdellaan todennäköisesti. Tai ainakin niistä kamppaillaan, jos ei muuta. Ja ilman muuta on sitten tuo 30 miehen Royal Rumble-matsi. Tuon illan huipennus, mikä todennäköisesti tulee kyllä kestämään aika kauan. Mutta ei kai siinä sen kummempaa, kyllä me se kestämme.
kestämme ja vedämme läpi. Katsotaan, millaista settiä tulee. Todennäköisesti eeppinen ilta, tai toivotaan ainakin eeppinen ilta. Mutta tällaista oli maanantai-illan raavi tällä kertaa. Kiitoksia oikein paljon seurasta. Minä olin Merkuri. Tämä oli WWE 13 Universe-pelailu. Ja tosiaan tämän viikon sunnuntaina siis tuo Royal Rumble, eli sitä kannattaa odotella ja virittäytyä sitten linjoille niihin aikoihin. Ei muuta kuin oikein hyvät jatkot vaan kaikille, ja se on moi moi moi!